Jaa, let's go. Mä täytyy kohta käydä taas kylkiasentoon. Vittu tää hiilen tekeminen tällään niinku nuotiolla ihan vitun tyhmä. No mut minkäs teet? Ei voi minkään. Ei, olikos täällä mun sänky valmiina? Ei vittu, tää oli, mä olin ottanut sen täältä. Onks mulla hetkona? Mä voin olla cool, mä voin treidata noille kyläläiset tän mun sängyn. Mä pidän itse ton violeti. Ne saa ton kusisen valkosen. Kusivalkosen sängyn, sä voit itse nukkuu asiaan. Nyt toi kyläläinen heti meni tohon sänkyyn. Oikein kusipä. Noniin, käydäks mä nyt nukkuu? En mä halua sen viereen nukkuu. Mä menen tähän. Vesipuistolle moni. Siellä Deni haisee kuselleen. Noin. Noin, mulla on hilta niin saatanasti täällä. Jaa, niinku ihan vitusti. Ihan perkeleestä. Sitten mä tarvitsin vielä noita, kunhan mulla on kepakoitakin tossa. Niin mä teen vaan noita soihtuja vaan sitä ihan vitukseen. Oho, no tulipa soihtuja. Oh shit. No ehkä ainakin soihtuu. No on. Voinko mä sanoa jotain noita papereita ja näitä sinne, jos sä rupeet tekee niitä meidän taikakirjoja? No niissä kyllä menee hetki, että voidaan mennä vaikka ennemmin jonnekin netheriin seikkaille, jos haluaa. Tai haetaan ne ironit. Siis jostain luolasta vai? Mm-hmm. Joo. Mut Joo. Olisi tähän kuin chestin tähän. Ei imes. Mä jätän sen tähän netheriportaalille. Mihinkä se yks penska hävisi täältä mun talosta? Ja pitiks mun tehdä eka workbenchi ja sitten vasta tehdä se? Joo. Noin. Mä paperit helvettiin sitten totta. Mitä tässä tehdään se vitun... No mä katson tosta vitun ohjeesta. Luulin muistavani, mutta en muistakaan mitään, koska olen idiootti. Missäs täällä on? Ylläri. Voiks mun ottaa tarvittavaa matskua, että mä voin tehdä sen? Halo? Tossa. Ah niin, tuolla. No onpa typerä. Toppaannu sitä ruksin kuvaa siellä, niin sit se ottaa sulle vaan ne, mitä sä tarvitsi. No et voinut sanoa sitä ajoissa. Mä en oo. No niin, toveri, ne jäpäs sinne veneeseen. Mä lähetään soutaa. No mihin mä nyt lähetän? Tää Villagerin kanssa. Mitä helvetti, anna sen olla rauhassa. Leave the man alone, bitch. Noin. Toi tonne. Tehänpä itseasiassa näin, otetaan toi tohon. Toi tonne. Perunakin vittuun. Playballit, sweet berriesit helvettiin. Noin, noin. Irrit. Ja kaikki vaan pois. Kaikki tommonen humpuukin pois. Saa nähdä, tuleeko huomenna sitten välttis kyllä pelattua mitään. Mä tiedän. Jätäks sä mut? Todellakin, joten tänään pitää pelata niinku koko rahan näistä. No koska plani nyt on seuraava tänään. Irti lähtee. Niin, kaikki mitä all you can eat. Noni, mitäs me lähdetään tekemään? Mä aritan saada ton villakerin tonne jumiin. Oot kyllä ihan hirveä. Lähtisiköhän te tosta? Pysty lyödä vai? En mä lyönyt ketään. Ei! Voi vittu. Mä pöllin sun kullat. No mennään vaan. Mä heitän sen... Mihin se karkas vittu? Anna se villageri nyt olla. Eikö me tarvitaan se? Mihin vittu me sitä tarvitaan? Voidaan tehdä lisää villagereja.
No mihin me niitä nyt tarvitaan sen enempää? Toi treidaa niitten kanssa. Eikö sä kerran treidaat yhden villagerin kanssa, niin sä voit tehdä sitä toisten niinkö? Voit tehdä, mutta on erilaisia villagereja. Taas. No niin. Sitten vaikka trapdoorit siihen päälle. Oi helvetti. Pitäisikö käydä tuossa portaissa nopeasti katsoa, että miltä siellä näyttää toisella puolella? Se kuulostaa oikein hyvältä idealta. Tuo kuulosti vammaiselta. No sä oot. Tuus tänne portalin eteen, niin mä otan susta valokuva. Ota hetki. Ei vittu. Sä taas lagaa. Mistä tää lagaa? Lavaan toimi. Noni. Ja valokuva. Se pitää hassua ääntä. Tulee. Niin mä tuun. Tonne kuulostaa nyyskämuikkuselta. No okei. Okay. Mene siihen portalin eteen. Kato niinku tänne päin. Noin. Aika cooli. Noni, let's go! Onks se cooli? Oh, mä meen jo. Mä meen jo. Ui vittu. Oi, kasi. Hirvee meteli täällä. Älä lyö noita. Possuja, en lyö. Niin. Niin ne ei käy normaalisti vissiin päällä, ei. Ei. Mut sit siellä on toisenlaisia possuja. Ja ne käy sun päälle, jos sulle kultakypärää. Aha. Joten voisit ehkä tarvita sellaisen tähden matkaan. No niin, no sit me pitää käydä tekemässä semmonen. Sulla on ne kullat. No ne on siellä laatikossa, mikä on tässä vieressä. Mut ollaanko me sitten vielä niin sanottu... Perkele. Hyvin tuli toi bitti-alertti tuolla samaan aikaan, kun tultiin just vittuun tässä. Täällä on tää paska. Mutta mä mietin, kannattaisikö meidän ensin käydä hommaamassa lisää iron kamaa. Ihan kuinka vaan. Tuolla toisella puolella vettä, niin siehän on semmonen vitun iso luola, että sinähän vois vaan laskeutua veneellä. Ehkä. Joo. Laskeutua veneellä. Chattilässä yksi hinaaja sanoo, että niin kun sulla riittää, että sulla on mikä tahansa kulta-armori päällä, niin se kulma riittää. Ei ole pakko olla kypärä. Oliks okei. Okay. No mulla on kultahousu. No niin, me sitten me voidaan mennä sinne. No sitten me mennään. Mä naukkaan kyllä naukun vielä. Noni, let's go! Let's go! Me kuollaan tänne. Täällähän on niitä lentäviä vaahtokarkkeja, mitkä ampuu niitä... Lentäviä vaahtokarkkeja. Niin. Mikä ampuu suusta sen polssi. Mulla on vitusti kamaa tää repussa. Tolle ei tee mitään. Tolle ei tee mitään. Näillähän pystyy antaa jotain, niin nehän antoi sulle kans jotain. Joo, no pystyy antaa kultaa, mutta on niitä toisenlaisia nimenomaan, mitkä hyökkii, jos... Tämä. No. Se on coolisti. Onko se? Mä käyn hakeen ne kultakimpaleet. Mikä vittu toi jo? Mikä? No tuo tonne... Mikä vittu toi jo? Aa, se käy sun päin kimppuun. Eikä käy, ei se nähä mua. Tuo on tommonen haitari. Joo, se käy sun kimppuun. Missäs ne kullat ne oli? Siinä portaalin vieressä on se laatikko. Oh god. Moi. Mä tulen. Mitä ääntä nää pitää? Käy nyt tänne päin. No hyvä, kiitos. Noni, let's go! Missä se pink possu nyt on? Mä en tiedä. Se jouskarin kanssa oleva. Niin vittu sinne meni? Oi vittu, otettiin niitä kuvia, niin heti lähti karkuun. Nahkaa niitä löytyy lissä. No eiköhän. Noni. Johda meidät voittoon senkin, homo. Tää ei... Tuolla niitä on jo vitusta.
Tää ei tuu mennä hyvin. Jos niinku mitenkään olisi mahdollista, jos voin pyytää, niin voitais tehdä semmonen reitti, mihin olisi niinku sitä helppo, jos tarvii juosta karkuun, niin päästään nopeasti vaan juoksemaan karkuun. Vai ei kai sitä hirveästi tarvii juosta karkuun. Eipä. Ai, nyt ne heittää sulle kamaa sieltä jonkun verran. Mitähän mä saan? Ender Pearleja, niitähän tarvitaan, että mä saan. Tarvii ihan vitusta. Hei, jos on se yle. Se sun vaahtokarkki. Mut monta sanota Ender Pearleja lopuviimeen tarvii. Eiks tyyli joku 10 riitä? Niitä täytyy tää laittaa sit siihen portallinkin päälle. Tai niillä pitää niinku löytää sitten se mesta, ja sitten niitä pitää laittaa yhden siihen portallin päälle. No niin, oli meillä ei ole mitään hätää. Vai että tota paskaa. Paskaa, niin. Onko sulla yhtään Ender Spearslia? Ei ollenkaan. Tuo on toi vaahtokarkki. Mulla on tää Firespotioni. Noni. No mihin me nyt mennään? Se tulee! Piiloo nyt. Mä menen tänne alle, se ei nää mua. No, millä vihtolla me se tapetaan? Mulla on jouskari. Mutta kai sulla, no vittu ei mitään, homma kotiin, nussissa. Joko se kuoli? Noin. No. Tulee vittu, kaikki pitää hoitaa ite. Mä otin sun ekspatty. Noni. Onks meillä kultaa enempää? Ei oo enempää. Tos on kultaa. Okei, mä otan koordinaatit vaan tästä meidän mestasta. Noni. Kulta nuggetteja. No ne ehkä periaatteessa... Niistä voi sitten vetää kultakimpaleita. Mut siis eiks näitä nyt periaatteessa kannattais louhiahan vitusti, tehdä kultaa ja sitten hinnata niille, tai treidata noille hinaajille sitten tota... Joo. Näin voidaan tehdä. Noni. Voi mikä älyn väläys. Siellä vasemmalla on sit semmonen haitari. Ja tonne me ei kyllä mennä. Okei. Miten on mennyt? No en mä tiedä. Hyvä kuulonen biisi lähti soimaan täällä. Niin joo, vittu kun mä kuolin, niin vittu meillä on hukkunut kaksi levyäkin. Ei saatana. Sinne meni ne musiikkilevyt. Niin, Makke meni kuolee vähän. Mitä helvettiä mä oon viato? I'm innocent. No oota nyt jos saatana kehari, kun sä menet kun ohjus siellä vittu. Totta kai mä menen ihan täysin. Ja sit se ihmettelee, miksi mä eksytän. Tota. Niin? Niin? Kano vaan. Täytyy varmaan rakentaa. Mitä sä oot rakentamassa? Päästään eteenpäin. Päästäkö tästä jotenkin niinku nätisti? Mä en kannata en halua Terminaattori kuolema. Kai me lähdetään tonne suuntaan. Niin kai. Ai niin vittu kun meillä on sitä kompassia. Ei kompassi toimittaa. Ei mutta jos me oltais tehty toi uusi portaali. Ja mä en nostu sieltä niinku tonne toiseen niinku normimaailmaan niin sanotusti, niin se olisi vienyt meitä ihan vittu. Todennäköisesti. Siellä on vitun isoja possuja. Sano jos tarvit tota kiveksiä. No ei mulla oo kiveksiä, mutta joo okei. Okay. Noi possut rektaa ihan vitusti. Eli kannattaa pysyä kaukana. Kyllä. Ei kosketa niin. Kohta pääsee siihen oikealle. Ai. Voi kuinka muuta. Aha. Ja
joku sieni. Onpas täällä peloittavaa XD. Peloittavaa. Se normimaailma on ihan vitusti coolimpi. Onhan tääkin nyt aika siistiä. No tää on pelottava. Jerris, mä en löytä kyllä vittu takaisin. No mut sulla on koordinaatit tallessa. No mä voin jättää soihtuvan. Ei vittu! Ootas hetki, mä ajatan vähän soihtuvana. Opossuja. Mä tykkään niistä. Opossumia. Noniin. No tehdäänkö sillä, että mä teen sitten meille soihtuvana? No se passaa kyllä. Arkaor. Mä en luota kyllä itteeni yhtään täällä hyppimisessä. Toi, mä tipuin. Fuck. Ei vittu. Ei vittu. Tässä on stressaa. Ihmiset pelottelee mua. Vittu, lopettakaa. Vitun lootti, stopit. Lootilla on ollut vissiin palkkapäivä, kun se nyt kiusaa mua kirjaimellisesti koko rahan edestä. Sillä on rahaa. Oo vittu mikä huono. Ui. Oota nyt vitu homo. Ymmärrätkö tää pelk... No ei vitussa. Ei mulla mitään vittu. Ei, mun puut meni tonne. Ui perse. Pitäisikö sanoa rips tiri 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 tiri. Vittu sä saa hait. Ihan oikein. Mä haluaisin mennä takaisin sinne yläkotiin. Jaa, ylämestolle. Haluatko mennä takaisin? En mä tiedä, jatketaan vaan. Onko voitko rakentaa sitä siltaa tännekin päin vitun kehari, kun mä pääsen sinne? Äijä lähtee vaan sinne toiseen suuntaan. No ei mitään. Juu, moro. Hyvää matkaa. Tu mikä dille. Kyllä niinku tää munkin duuni on tossa arvokasta, mä teen tän teidän soihtuvana. Ei ole tärkeä meille. Ei vittu, tuo on taas joku pigi. Mene! Vittu olis ihan bigi, niin mä ainakin lähden. No lähde honeen! Ja meni vaan se ohi. Mut löytiinkö me Fortressi? Me ehkä löydettiin Fortressi. Mut pystyis toi possu tekee mit... Eihän se pysty tulemaan tänne... Siis tiekkö? Eihän. Jos mä lyön sitä. Toi. Mä lyön sitä. Mikä se ei pysty hyppiä? No niin, helpo tempo. Se hyppää vahingossa sit vaan. No shit. Mut hei, tällä on sitten näitä palikoita. Noni. On niin soihtuvana. Mä otan nyt tältä tosi tiheän soihtuvana. No kuulostaa kyllähän multa noin vitun elukat. Niin kuin sä niin kuin sä sanot töissäkin, että mä kuulostan ihan noilta. Ihan se voi kuulostaa. Ei vittu. No niin, kohta päästään muuten. Ja myllyttää. Ei täys moi oikee kunnon Fortress. Salmattialaisen pentu. Mä hemmettiä. Mun pitäisikö sun rakentaa tähän vähän nyt tätä puuta, että me päästäis tohon ylös sit takaisin, jos mä tulee kiire. Mihin rakentaa? Eihän me päästä tänne päälle, kun tässä ei ole hyppytasoa. On vittu sori. Anna mun kaikki. No niin. Anna mun kaikki kestä. Mutta siis elikkä periaatteessa mehän ei... Mitä me ei niinku tarvii enää niinku periaatteessa... Me tarvitaan niitä enderpearleja. Joo, ja meidän täytyy löytää ne... Se fortressi. Mitä siellä fortressissa tehdään? Siellä on blazing rodeja. Blazed faggot. Niillä saa sitten vedettyä ne... Noin on muuten aggressiivisia homoja. Pystyis niitä jukeen täältä. Sä sit tipuit sinne, mä en tuu sinne.
Vai tarviiks apua? En mä tarvi. Okei, okay, nyt pois sieltä. No niin, mä pois. Sinne se vaan tippuu, saatana. Jep, vittu plumpsis. Se on kovasti myös laavaa ämpärissä, nehän ne tuonnekin vois vaan kaataa kaikki kuolis. Jep. Mitäs kävis hakemaan laavaa? Ja lahavlaa. Mä tuun sun messi. I can't leave you fucking asshole. No ei täällä oo laavaa missään. Olis mä rakentaa tää... Sä olet pääsis takasinkin joskus. Niin, no ootan, mutta täytyy tässä soihtuvana. Oho! Vittu se tippu possun niska. Sä lähet. Hyi vittu! Hyi helvetti, mä olisin pudota äsken. Hyi vittu! Hyi saatana! Hyi vittu! Hyi helvetti! Vittu mä säikähdin. Vittu, se ollut kaksi lentävää possua. Oi vittu. Saadaanko me tosta laavaa? Lahvalaa. No rakenna no, reittiä sinne päin. Kiva toi kimalle lakka. Aika blingi. Ja. Saiks sä sitä? Pieni possu. Oi vittu! Oh shit! Poltetaan se. Kili! Possu kuoli. Topi. Siellä se palaa ihan täysin. Mistä vitusta se tänne tuli? Saiks sä sitä laavaa? Ei. Pitääkö mun mennä? Mä menen tonne ylös. Pärjääks? Joo, mä en... Toivottavasti tää puu ei palaa tästä. Kyllä se palaa. Missadan sitä. Tää on ihan liian pelottava videopeli. Tuo näyttää niin pahalta, kun tuo vitun kehari menee tuolla. Hei, älä viittää. No, joo. Mä yritän saada meille laavaa. Niin olisin, mä voin antaa tottakai ton omankin ämpärin, sulla on saastanut sitten molemmille, mut no. Mut toisaalta mehän voidaan tehdä tänne semmonen laava allas ja ottaa sit molemmat siitä, totta. Joo, mut me tarvitaan kaksi silti. I fucking hate niin. This game. Mä en kyllä mene takaisin tänne enää kiipeillä. Hot stuff. Noni hot stuff, koitahan tulla sieltä. Ei vittu. Näin sä kun teet vaan vittu tietä alaspäin, that's it, helppo homma. Miksi mä teen niin? No, sä oot kehis. Mä leikin Gandalfia täällä puusillalla. You shall not pass. Sit mä tipun ite tänne. Toi puu vaan palaa tosta. Se muuten palaa. No niin, palaa. Joo, ei mitään, rip. Joo, ei taida tulla samaa reittiä takaisin. Juu, ei taida tulla. Pistikö se niinku mesto palaa? No vähän niinku. Miksi tässä pelissä voi rakentaa vaahtosammutinta? Holy... Meinasiko kossia? Meinasi. Siis sun alapuolella on joku muutama blokki enää niinku ilmaa, jos sitäkään. Oikeesti? Tää laiva... Joo, siis sä tulet sitä läpi ihan justiinsa. Siis onks tää niinku... Oot, sä tiput sitä kuolemaan. Pääseeköhän tästä mistään niinku enää läpi? En minä tiedä. Mä kuolin. Sä kuolit. Mä kuolin oikeesti. Ei vittu. Oi vitun persereikä. Tää kuittaa mun kaksi kuolemaa ja se toista edes lasketa sitä paitsi. Noniin, Terminaattori kuolema. Ei, siis mä olisin välttänyt sen kuoleman, jos olisit sanonut, että se on pommi. Ei vittu. No ei mitään. Tää episodi oli tässä. Ei saatana.